Hyvää päivää. Tämä on 13 Pro Body. Ja sit on nyt hetki aikaa, tässä on vaikka mitä tapahtunut ja on yritetty aikaisemmin, mutta on ollut teknisiä ongelmia, on aikatauluisia ongelmia ollut myös tässä, mutta nyt saatiin pitkästä aikaa. Ja no, meidän pitäisi varmaan vähän käydä läpi. Pekka kävi kisaamassa kahteenkin otteeseen, niin näitä olisi kiva käydä aikaisemminkin läpi. Ja meidän piti sieltä, kummasta kisasta meidän piti yrittää? Romaniasta. Romaniasta yritettiin pitää live-podcasti sieltä, mutta tuli teknisiä ongelmia silloin, ei saatu sitä toimimaan, mutta ei voida mitään sille enää tässä vaiheessa. Kerro nyt itse vähän rekäppää kisoja. Siinä nyt aika paljon sitä on tullut tuolla käytykin jo noissa omissa videoissa läpi ja somessa, mutta hyvä kisakausi omasta mielestä. Sain niin kuin sen, mitä halusin, eli paremman kuntoni, mitä on ollut. Ja sitten kuitenkin viime vuoteen niin sitä lihasmassa sai tehtyä sinne jonkun verran. Ja vaikka pakettia on viety eteenpäin ihan hyvin, että ei tuossa Saksan kisatuloksen nyt se nyt oli mitä oli ja Romania, siis mä olin tosi tyytyväinen siihen, mikä oli sitten se sieltä Romaniassa ihan vaan sille just, kun se jäi se Saksan kolmas jäi minun perään siellä Romaniassa ja se oli niinku itsellesi. Mähän sanoin vielä tuolla Maaritille, että siinä Romaniassa en mä niinku päässyt nyt, mä en päässyt finaaliin. Mä olin siinä ihan varma, niinku, että en mä päässyt, kun se oli meitä oli 12 sinne. Joo. Ei vielä se 11, mutta se kuka voitti sen pro-kortin silloin, niin sieltä Romaniasta se osallistui myös siihen sitten, niin mä olin vähän silleen, että itse, että en mä tule pääsemään, että ei mitään mahtaa, mutta pääsin kuitenkin ja tätsit, ja oli niin kuin tosi mukava, että taas kerran, niin kyllä se Romanian kisa vaan on pirun hyvä, että kannattaa ensi kun suunnitsin, että lähtee kisaamaan, että ja Saksan kisa vissiin oli... Sinne elää vittu mä ikinä, ihan vittu. Siis mä en ikinä Saksan. Jos mä kävisin siellä Saksassa, mä kävisin korkeinta auto hakemassa, mutta mielellään joku muu saisi tuoda mulle se auto siellä. Mä Saksa, aivan paskama. Kaikki oli siellä ihan perseestä. Enkä puhu pelkästään kisaan liittyvistä asioista, vaan muustakin. Mikä muu se on perseestä? Se on täynnä markkeja ja lentokentät on tukossa ja... Mikä aikataulut kaikkialla kusia? Ei ole pelkästään kisoissa ja muuta. Niin, kontekstina siis, jotka ei tiedä, niin eikö sinulla mennyt silleen, että teillä aamupäivällä oli niin kuin pre-judgingi? Joo. 10 jälkeen illalla oli finaalitkö? Joo, meillä siis alkoi se kisa. Me taittiin olla Saksassa joskus, olisiko me oltu lavalla, apauttiaralla yhden aikaan. Ja sitten se finaali, niin se alkoi vasta sitten joskus 10 illalla me oltiin. Niin, mutta toisaalta sitten, kun mulla parani se kunto sinne iltaan sitten kuitenkin koko ajan, niin ei se silleen haitannut, mutta kun sitten ne ei sitä finaalia, niin ne ei pisteettänyt, sillä ei ollut mitään merkitystä. Näin se menee. Mutta tässä oli se hauska nähdä, että otan sen puhelin antaa piristä tuolla, niin siinä oli hauska huomata se, että mitenkä esim. Siinä top 5:ssä olevilla kavereilla niin ihan selvästi se kunto pehmeni ilta. Eli miten paljon sillä, tietysti kun ne varmaan tiesivät, että sille mitään väliä sillä iltakisan kunnolla enää, niin sillä mitään ollut sille väliä, mutta se oli niin kuin hauska nähdä, että itselle se hyvä kuva, että mä aika paljon kuvasin sitä videoa, niin kuin ehkä saatut katsoakin mahdollisesti jotain videon pätkää sieltä, niin mä posairasin sillä päkkärillä ja otin niin kuin kuvia, videoita ja muuta, niin siinä näki selvästi, että se parantui sinne ilta ja muut sitten kyllä pehmin. Se on niin kuin, tuosta piti just sanoa, että on niin kuin jännä, kun okei, ensinnäkin tuo, että jos pitäisi venätä tuonne iltaan, sitten mua vituttaisi kyllä niin paljon kuin pientä oravaa, jonka kävyt on viety talviunien aikana. Et varsinkin, jos on silleen vielä kävisi, että sä et ole vaikka tyytyväinen ollut siihen sijoitukseen tai jotain, ja sitten sä yö niin kuin asti kärsimään siinä, tiedätkö, niin kuin se on aivan. Et mun Espanjassa oli se hyvä, kun siellä, meillä oli finaali saman tien. Me oltiin 5 minuuttia väkkärillä, ja sitten alkoi finaali. Toi on tosiaan, mistä mäkin olen puhunut tässä, että on vähän mielenkiintoista, että kuuntelijoille, jotka ei tiedä, niin ammattilaiskisoissa vaan Openissa virallisesti pisteytetään finaalit. Eli muut sarjat menee pitkälti normaalisti pre-judgingin perusteella.
Ja tota, sitten finaali on vähän niin kuin vaan semmoinen konfirmaatio, että ehkä just jos jotain tosi dramaattista tapahtuisi siellä normaalisti, saattaisi joku siellä vaihtua, mutta lähtökohtaisesti sillä ei ole mitään merkitystä. Mutta sitten oli tämä Prahan kisa nyt, missä oli kaikki heitty uusiksi. Siellä oli postdownit joka sarjassa naisillakin, ja tota, siellä vaihtui ihan sikana sijoituksia finaalissa, ja nämä pistekortit oli ihan siis niin kuin super shaded. Niin kuin tämmöistä, että Andrea Presti oli tokavikassa vertailussa Openissa, pre-judgingissa, mutta pistekorteissa se oli kuitenkin, oliko se 9. vai 8., vaikka sitä ei vertailtu top 10 kenenkään pre-judgingissa. Että se on niin kuin ihan, siinä kävi jotain, ne unohti sen ja sitten ne on paikannut sen jälkeenpäin tai jotain. Sitten sama tämmöinen kummallisuus, että Openissa niin se Matias, joka oli nelonen, voitti se Horsen, niin se oli siinä final niin kuin 4 call-outissa pre-judgingissa. Mutta scorecardeissa se oli pre-judgingissa 5. ja Horsen olisi ollut 4. Joo, just mä huomasin sen. Sitten se kuitenkin on siellä niin kuin 4, niin kuin top 4. Niin kuin, tämä oli tosi hämärää tämä tuomarointi nyt tuossa kisassa. Ja tuossa se finaali vaikutti, niin kuin, että siellä niitä sijoituksia vaiheltiin niin kuin finaalissa. Miksi? Tehtiinkö sitten vaan joku supershow, kun siellä oli Bumsteadin kilpailemassa, en tiedä. Mutta tota, tämä yllätti mut, koska mä ajattelin, että se on silleen adamanttia, että vaan Openissa vaihdellaan sijoituksia finaalissa. Mutta nyt sitä tapahtui myös muissakin sarjoissa. Sama oli Romaniassa. Romaniassa meillä arvosteltiin finaali. Eli meillä oli se alkukisa ja finaali kanssa. Siitä näkee niistä pistekorteista. Tuota, molemmat rundit siinä arvosteltiin. Minun mielestä se pitää mennä tuolla. Niin pitäisi, mutta oliko siellä niin kuin eri pisteitä siis finaalissa jollain kuin pre-judgingissa? No sitä mä en ihan varmaan. Monesti ne saattaa merkata, mutta ne on aina täsmälleen samat pisteet. Että se ei välttämättä, että vaan jos siellä on vaihtelua, niin sitten tota, tosin Prahassa, niin nehän julkaisi muista sarjoista nyt vaan niin kuin yhdet pisteet. Juu. Että niin kuin pistekorttien mukaan ei pisteetetty. Mutta siellä vaihtosijoituksi, että kyllä se, niin kuin, jotain hämärää tapahtuu niin kuin finaaleissa. Tai sille, että en tiedä, toi oli vähän omituista mun mielestä, että kun ei toi mene sen mukaisesti, miten nuo kisat yleensä menee. No katsotaan tuosta. Laita, jos sä pystyt ilman, että tämä sekoaa tästä, tää, niin saa voidaan jakaa tuon näytön alaspäin. Niin, niin. Katsotaan. Tuosta. Näkyykö? Miten se ei tuossa näy? Mistä mulla? Ei, sori, tuossa ei tota, joo, näkyy, mutta tässä enää, mutta siinä oli se joku pistekortti, sydemi oli, missä näkyy niin kuin pre-judging ja... Tässä on, eikö näy sinne nyt? Ei joo, mutta kato, tuossa ei nyt näy kuin pelkkä toi judging. Ei kun katsopas, joo, onpas niinpä se onkin. Joo, tässä ei näy, mutta se oli jossain se, joku vielä jakoi mulle se Instagramissa sen, mutta anyway, tuota... Joo, mutta siis luultavasti siinä on vaan copypastettu ne pre-judgingin tulokset, niin se yleensä menee. Niin mielestä. Se voi olla, niin se voi olla. Mutta... Anyway. En tiedä, siis lähinnä vaan silleen, että se näyttää tosi oudolta niin kuin paperilla jälkeenpäin ja kolattien perusteella, mutta siis mä sanoisin, että silti ne laittaa jengin kyllä suht oikeaan järjestykseen, että mä en nyt sano tässä mitään, että siellä sijatkuu se jotenkin tämmöisten takia, mutta se on vaan tosi sekavaa katselijalle, että miten tämä systeemi toimii, koska se nyt niin kuin vaihtuu per kisa, vaikka se pitäisi olla joku standardi. Niin tota, kyllä. Mutta tota, pakko sanoa, että vittu se on kyllä vaan niin kuin vaikea laji, niin kuin toi klassikki, kun katsoo, niin kuin, että sullakin kunto oli paras heittämällä ikinä. Ja sitten silti siellä vaan niin kuin jengi, joka on vaan isompi, vaikka mä sanoisin rakenteellisesti, niin kuin on paljon kökömmän näköisiä. Niin ei se, kyllä se klassikki, se on vähän podausta painorajoilla loppupeleissä nyt kuitenkin. Että tota, et ehkä siellä ihan kärjessä, kun on kaksi yhtä isoa, niin se rakenne vasta tuntuu ratkaiseva. Että kyllä se niin kuin, tota, tässä sitten vielä yksi semmoinen juttu, mitä me on monesti mietitty sun kanssa, pakko sanoa myös varmasti monia kiinnostaa kuulijoita, mutta sainpahan nyt ainakin yhden varmuuden semmoiselle asialle, kun mä oon miettinyt pitkään sitä, että kun mä olin kaljuna esimerkiksi tuolla ja tuota, sitten suurimmalla osalla niistä on hiukset kaveri, niin sitten mä sitä asiaa siellä vähän itse tuota tuomaristolta ja alan ammattilaisilta, muun muassa valokuvaajalta, kuka kuvasi mut myös, otti noita studiokuvia, kun olympiakuvaaja ja muuta, niin sanoi ihan suoraan, että kyllä, jos sulla on hiukset
niin se kokonaisuus on paljon tyylikkäämpi kuin että sä oot kaljupodari. Ja tästä nyt ehkä semmoisia pieniä vinkkejä otettu nyt vastaan ja katsotaan, mitä talvi tuli tullessa. Niin, siis se on kyllä totta, että on se fakta, että kun sulla ei ole juksia, niin sä näytät enemmän bodarilta kuin klassista, kuin väkisin. Että sehän on, mä en muista, onko mä kertonut tämän podcastin tarinan, mutta siis silloin, kun mä kiesin Ruotsissa, silloin kun ainoa kerta, kun mulla oli siili, että mulla ei ollut juurikaan niin hiuksia päässä, silloin ne selostajat sanoi, kun mä tulin lavalle, että tämä näyttää ehkä enemmän bodybuilderilta kuin niinku klassikilta. Niinku sillä suoraan, kun sitten vasta kun mä olen poseeraa, niin sitten se toinen oli, että okei, tämä on klassista, mutta niinku, että heti se ensimmäinen reaktio on, kun sulla ei ole tukkaa päässä, että joo, bodari. Taitaa olla Robert Timms varmaan ainoa, joka pystyy kaljuna vielä klassisena. Joo. Ei tule ketään muuta mieleen itse asiassa. Joo, mutta arva huvittiko mua esimerkiksi sillä romaanissa, joka tuli, no itse asiassa tuolla, se tuli Saksassakin toiseksi taisi tulla, ja sitten Romaniassa tuli kanssa toiseksi se Helsinki. Niin sillähän on tosi huonot hiukset todellisuudessa, niin arvo mitä se teki aina siinä ennen lavalle menoa. Laitatko se jonkun peruukin päähän? Ei, vielä vähän pikkusen, niin kuin, peruukissa ei mitään, siellähän siis me pyöriteltiin siellä Martinkin kanssa päätä, kun siellä niin kuin suurimmalle osalle naisista, niin siellä laitettiin perukka ja varmaan miehillekin laittiin. Siellä oli niin kuin rivissään, ne laittoi niille kaljulle muille perukkeja ja me pyöriteltiin sillä päätä, että ihan oikeasti, että se oli sellainen perukkitoimisto oikein sillä päkkärillä, niin vaikka sulla oli jo hiuksia, niin ne silti löi niitä perukkeja, ei hiusten pidennyksiä, vaan perukkeja. Okei, koska mä oon siis... Mä luulen, että siellä on vaan hirveä kasa pidennyksiä. Ei, kun ihan perukkeja. Siellä oli sellainen kunnon perukkijono siellä. Vittu, en mä näin. Mä naurin, että pitäisikö minun mennä tuonne ottaa se. Mikä se on se? Vitsi, pitkällä tukalla. Mikä se on se semmoinen lätsä, pistetään päähän se kumi. Mikä hemmetti se on se tupe? Niin. Juu, semmoisen olisi voinut käydä semmoinen kunnon irokeesi saatakin. Niin. Tuo. Niin se, mikä oli vähän, en tiedä nolompi, mutta se veti jollain maalilla tuosta niin otasta, että se ei näytä niin paljon, se näkee niistä lähikuvista, kun se on ihan kuin tatuoitu, mustaa tatuointia vaan lyöty siihen päähän, niin se ei näy kaukaa lavan kuvissa, että se olisi kalju, mutta läheltä kun kahtoi, niin minä menisin kysyä siltä, että mitä sun päähän on sattunut, että kun se on noin musta. Että... Tiedätkö, nyt minun on pakko nähdä, että minun on pakko etsiä ne kuvat. Heti. Mä etin kanssa. Jos... Ota, se oli, oliko se Romania ja Saksassa molemmissa? Patrick Herzig on se kaverin nimi ja se oli molemmissa kisoissa. Katsotaas. Sä näet sieltä. No, itse asiassa Instagramissa näkee. No, itse asiassa just on, että on vähän jotain filtteriä heittänyt niistä. Ei, mutta pitää ottaa katsoa joku kuva, mitä se ei voinut itse editoida. Niin pitää laittaa se. MPC News, sanotaan Romania Musclefest Pro 24. Kyllä se varmaan täältä löytyy. Joo, no niin. Sillä on todella kaali. Kakkosena on Patrick Herzig. Otas mä pistän tämän. Itse asiassa tämä avaa ne hölmästi ne kuvat, niin mun täytyy löytää joku kuva ja jakaa suoraan se kuva vasta. Niin otapas. Katsotaan joku lähikuva. No ei tätä kyllä huomaa tästä niin kuin suoraan. Ei huomaa, mutta se ei näy tähän nyt, jos sä yrität jakaa sitä. Joo, eikö mä nyt jaan vasta, ootas. Mutta siis joo, ei tästä varmaan niin kuin näe sillään, ootas, missä se nyt oli, onko se toi, joo. Niin siis toi raja on vedetty jollain maalilla vai? Joo, katsopa, sitten jos sä katsot Instagramista tämän jälkeen, niin siitä sä näet, että mikä se todellisuus on, että ei sillä ole yhtään hiuksia siinä päässä. Niin okei. Mutta ehkä toi on sitten se, niin kuin mitä kannattaa tehdä, jos se kerran laji vaikuttaa. Niin. Ei, siinä mennään lajin mukaan. Onhan tämä klassikki semmoinen, just niin kuin sanoit, että tämä on vähän semmoinen vaikea sarja. Tämä on vähän niin kuin miesten missikisa ja samalla sitten vähän semmoinen podauspainorajoilla ja muuta. Niin... Niinpä. Näinpä se vaan menee. Mutta joo, ehkä siinä on kaikki tarvittava tällä erää hiuksista. Ja aina oppii uutta näköjään sitten, että niin. Se ratkaisu. Ja... Mutta joo, vielä nopeasti voi tuohon just siitä, mitä tässä nyt on kisasta on nyt aikaa, mitä sitä on. Onko sitä? Siitä on 3 viikkoa.
Joo, joo. Juu, niin, mä olin tosiaan kipeänä, sairastu aika rajusti siinä ja edelleen tuntuu vähän semmoinen, että se on ihan täysin kuitenkaan terve. Niin mä nyt sitten en ole oikeastaan reenannut. Tällä viikolla vähän kevyitä jumppia tuohon. Ja, joo. Tuota, no, toisaalta kisan jälkeen ihan samaa palautua tässä. Mulla on tiisa, että kuitenkin aika rankka ensi vuosi reenien suhteen ja muuta, niin hölläilleen ja... Mutta ruokavalion puolella vaikka niin, kuin, niin siinä mä oon piettäytynyt ihan täysin, että en mä siitä ole niin kuin, ihan siis tosi pikkusia lipsuja on voinut olla. Kerralla nostin ruokamäärät sitten korkealle, että palautuupahan ainakin ja ei toi nyt ole, painohan mulla ei ole hirveästi noussut. Toki okay. Se nousi silloin kipeänä ollessa, melkein kävi sillä 90-kin. No. Se on tasoittunut tuohon 86, eli käytännössä se on sinne kisapainon lähettyvillä ollut. Joo. Niin oliko sulla se kisapaino, se oli... No 854 oli niin kuin nyt sitten Romaniassa se. Ja oliko se 86 Saksassa vai miten se meni? 861 oli Saksassa. Joo. Mutta näissähän pitää aina muistaa se, että kun se puntari on aina iltapäivällä tai siellä niin kuin, että se on aina, se ei ole ikinä aamulla. Ei olekaan. Ei ole aamupaino. Että se kisapäivän painohan on sitten todennäköisesti paljon alempi. Yleensä se vaan menee niin. Että... Niin, riippuu varmaan tyypistä. Mutta niin. No siis onhan se väkisinkin alempi, kun se on puntaripainoon verrattuna, se on aamulla. Aamupaino on sitten kisapäivänä. En mä tiedä, riippuu noista työstä, kuinka paljon ne meinaa syödä siihen päälle. Että joku varmaan turpoo 3 kiloa ylikin. Joo, mutta anyway, sitä luokkaa se nyt oli siinä. Ja, joo. Ja nyt pitää sitten, sehän on vaan tosiasia, niin kuin on kaikki sitä tietysti, että kun mun pitää saada sinne jalakoihin. Mm. Ja mitkä on ne kehityskohteet ylipäätänsä, mitä sain tuomaripalautteet ja muut, niin se on selkään pitää saada paksuutta. Joo. Ja sitten just pakaraa takareisiä. Mutta jännä, etureisistä ne ei sanonut niin kuin mitä, että ne oli niin kuin tosi hyvät kuulemma, okay. Koska... Se varmaan, kun ne oli niin kireät. Ja... Ne lohkesi tosi hyvin ja sä poseeraat sen hyvin siinä etuposeissa sillä, että se kyllä niin kuin, se on hyvän näköinen sille, että et just tälleen niin kuin objektiivisesti, mitä itsekin katsoin, niin just takaposeissahan sitten niin kuin se, sinne jää se aika iso väli, mikä on sitten sitä tarvista takareita ja lähentäjää varmaan sitten. Niin se on se. Ja itse asiassa toi, mä oon itse asiassa samaa mieltä tuosta paksuudesta, koska sulhan on sitä leveyttä tosi paljon. Kun mä vertasin, kun mä koitin itsekin analysoida kotona, että niin kuin, miksi sä hävisit mukaan vaikka kaikki tämmöiselle, niin sitten se ainoa toinen asia, mitä mä itse kiitin huomiota, niin okei, että toi selkä on tosi hyvä mallinen, ja silloin, mutta ehkä se ei ole niin poppaava keskeltä kuin vaikka jollain noilla isommilla lukoilla justiinsa. Se on just näin, ja kyllähän mulla on eestä niin kuin selkä, totta kai. Siis, eihän siinä, kun se on leveä, niin se tulee esille hyvin sieltä, mutta se vaan on tosiasia, että siinä pitää saada sitä paksuutta, joo. Ja onhan se tosiasia sekin, että kaikkialle tarvitsee. Onhan se prioriteetti, niin ne on ne jalat ja selän paksuus. Joo, joo. Ja sinne kun mä sen muutaman kilon saapin, niin sitten mä uskon, että se pystyisi olemaan tosi vertailukelpoinenkin sitten. Joo, kyllä. Mutta ja kireyttä, niin kuin jälleen kerran taas huomattiin, että se, kellä se on se kaikista urasin siellä ja kellä on niin kuin kaikista tiivein koko paketti, niin se on yleensä siellä käreissä. Kyllä se merkkaa ihan vitosti ja se on niin kuin tuossa se niin kuin taso on vaan niin kova silleen, niin jollain pitää erotella, niin noin on sellaisia asioita, millä sitten erottuu helposti, että se kireyskin on niin tärkeä. Jos mietitään vaikka nyt Michael Daboolia, joka on Olympian top 10 konsistentisti ollut monta vuotta, millä se on siellä? No kireydellä. Sehän on kisojen kireen avataan. Ja kisojen rumin melkein rakennetaan. Melkein. Mutta se on kireyvällä. Se on oikeasti vaan niin helvetin tärkeä. Kyllä. Vaikea laji, ei voi sanoa muuta. Niin kuin, että kyllä tuo taso vaan koventuu joka vuosi. Että jos miettii niin kuin silloin 3 vuotta sitten, niin kyllä oli niin kuin paljon vähemmän kilpailukykyistä porukkaa kuin nyt. Ja kun toi on silleen, että jos sä katot monta noista jossain Instagramissa, tai vaikka jotain lavakuviakin, ei se näytä niin kummoiselta, koska siellä ei ole semmoinen niin wow-rakenne. Mutta kun siellä on massaa ja siellä on kireyttä, ja se on ihan eri levelillä se kireys ja massa kuin jollain niin kuin Suomen tason kisoilla vaikka, niin kyllä se on vaan niin kuin kova kyytiä, mitä siellä on, että ei siitä auta päästä yli eikä ympäri. Joo, ja tästä pienenä aasinsiltana voi heittää just ton, kuka nyt, meillä on uusi suomalainen
ammattikehon rakentaja Valtteri Jaati, niin rakenteellisesti ei ehkä se kaikista niin kuin hienoin kaveri, mutta millä taas, niin se oli jäätävän hyvässä kunnossa. Tietyt friikkiedet siinä fysiikassa, niin etureet, uskomattoman terävät just ja pakaari ja kaikki muu. Se oli niin selvä peli, kun Valtteri meni lavalle. Siinä oli ihan semmoisia semi-jees-fysiikoita ja näitä. Joo. Klassisesti ehkä olisivat olleet jopa paremman näkö, niin kuin parempia. Valtteri oli niin kovassa kunnossa ja ne tietyt lihasryhmät on niin friikkejä, niin ei siinä ole mitään muuta vaihtoehtoilla tuomarilla kuin vaan antaa se kortti sille, koska se erottuu niin rajusti siitä joukosta. Joo. Se on ollut ihan täysin vääryys, jos Valtteri ei olisi voittanut korttia sieltä. Joo. Onnittelut Valtterille. Onnittelut täältäkin Valtterille vielä joo kertalle. Ja mä uskoin, kun sillähän oli se, että se oli niissä, kun se painoi sen 130 kiloa niissä jossain regionaalkuvissa, kun se oli niissä kisoissa, niin sillähän oli se perse uralla silloinkin. Niin siinä on niin kuin hyvä semmoinen, sanotaanko nyt näillä puheilla, mitä puhuttiin, niin sitten ammattilaiskisoihin, niin siinä on kyllä tosi hyvä semmoinen niin kuin lähtöpohja, että sillä varmaan tulee aina ole, teki mitä tahansa, se perse urella, niin sillä saa sijoituksia ihan varmasti suoraan jo, niin kuin, että siihen päälle kaikki muu, niin tosi jännä nähdä nyt sitten. Mä en tiedä, ootko sä puhunut Valtterin kanssa, että onko sä menossa heti ammattilaiskisoihin vai mitä? Mä jutellut Valtterin kanssa niitä Instagramissa, mutta en ole kysynyt sen kummemmin siitä, että... Joo. Mutta kyllä tämä kisata varmaan heti ensi vuonna jo sitten siellä, jos meidän on vaan pysyä painorajojen sisässä. Niin, kun mä veikkaan, että hän voisi varmaan nyt vaan kuukauden syödä ja olla jo siinä pro-painorajassa. Että hän varmaan voisi niin kuin mennä jo saman tien. Et en mä usko, että siinä tarvii mitään kehityskautta pitää. Niin kuin, että, koska mun silmään, niin okei, mä oon nyt nähnyt vaan jotain Instagram-kuvia, mutta mun silmään näytti, että sieltä yläkerrasta niin kuin arvioitinkin on sulanut lihaa siinä dietillä. Niin mä veikkaan, että se tulee takaisin niin kuin näin, kun syö. Ja sitten se on jo siinä niin kuin pro-painorajassa varmaan. Et kun sitä painoa piti tiputtaa niin paljon tuohon rajaan, niin mun mielestä se oli välttämätöntä, että sieltä ehkä lähti jotain. Että just joku selkä ja kädet, niin mun mielestä ne näyttiin verrattuna sitten niihin regionaalkuviin, että sieltä on ehkä jotain sulanut. Mm. Niin mä veikkaan, ne tulee takaisin niin kuin heti hänelle, ja sitten hän on 5 kiloa painavampi kohta, ja voi mennä proakin saamaan suoraan, että miksei tavallaan. Mutta toki en tiedä spesifiksejä, että hän tietää itse parhaiten. Oispa lahjoja. Oispa. Tässä on just 2 vuotta koitettu saada pro-painorajaa täyteen. Tällä yritetty pieksä itse. Muutamia grammoja saa aina vaan painua. Mutta joo, ei siinä. Kyllähän siis tosiasia on se, että jos se saa niin kuin Valtteri sitä yläkroppaa sen alakropan tasolle tehty noissa painorajoissa, niin mulla ei ole yhtään epäilystä, etteikö Valtteri pystyisi voittamaan niin kuin jonkun pro-kisan tuosta Euroopasta niin kuin aika heittämälläkin tietyllä tapaa, että se nyt jää nähtäväksi, milloin se kisaa, mutta... Joo, mielenkiintoista nähdä. On. Hitto, mulla on ollut paino 3 viikkoa samoissa, eikä Stefu on nostanut kaloreita. Mä en tiedä, milloin me tehdään tässä jotain muutoksia. Paljon sä syöt kaloreita suunnilleen? Treenipäivä on 4300. Lepopäivä, olisiko se jotain 3800 ehkä, jotain tuommoista. Mutta tähän ei ole laittu cheat meillä, että pari kertaa viikossa mä vedän joku pizzan, niin sitten siinä päivänä kalorit on yli 5 000 toki heittämällä. Joo. Mutta 102 on nyt ollut aamupaino 3 viikkoa. Ja joo. Ei siinä, siis treeni kulkee hyvin ja tälleen toki, että en mä nyt, niin kuin, että ei se nyt tarvi, eikä mut kiinnostaisi syödä enemmän, mutta toki niin kuin, pitää maksimoida kehitys, niin varmaan kohta. Joo, ja sitten kun sulla on tuo kunto on, miksi tämä pitää niin kuin väkisin sitä tietyllä tapaa sitä ruokamääräkkään kuitenkaan puskea ylös, se kuitenkin hiljalla se paino sieltä sullakin nousee. Siis mutta se olisi paras, kun se kunto tismalleen samana, niin se vaan niin kuin niin. Kasvasi. Ja siis voihan se olla, että se on Stefan ajatuksena tuossa, että jos se näkee kuvista, että silleen niin kuin se kompositio niin kuin menee tietyllä tavalla eteenpäin, niin ihan sama mulle siis sinänsä, että kyllä mä tiedän, että itse, jos mä olisin offin tehnyt, niin kyllä mä itse varmaan painaisin joku 108 jo tässä vaiheessa, että kyllä mä olisin niin kuin taas niin kuin vaan silleen 2 viikkoa, jos ei paino nouse, niin no niin, syödään vähän enemmän ja tälleen näin, niin tämä on ihan hyvä tapa ollut, mulla on paljon parempi olo ollut silleen nyt, niin kuin, vaikka nyt on mennyt kuitenkin offin jo niin kuin useampi kuukausi, onko niin kuin 5. vai 6. kuukausi menossa jo? Niin, se on, niin mutta on. Mutta tässä aika pitkä aika niin kuin jo loppupeleissä. Niin. 5 kuukautta sun kisoista aikaa. On siitä, joo. Niin, ihan sika hyvänä pysynyt, niin kuin, no aina mulla pysyy se tietty kireys, mutta nyt tavallaan semmoinen niin kuin
se freimi, että jos jonkun tuplat edestä vaikka tekee tässä painossa, niin se on edelleen silleen, tiedätkö, niin kuin, että vyötärö on ihan kapea niin kuin siposessa. Ja tälle, että se, yleensä mulla on ollut silleen, että sit, kun mennään yli 100 kiloa, niin tietyt poset ei enää näytä hyvältä, niin nyt on silleen kaikki posetkin pysynyt hyvän näköisinä, niin se silleen kertoo, että siellä on varmaan jotain uutta massaa kautta pysytty sitten paremmassa niin kuin kireydessä vaan ylipäätänsä, niin se on silleen ihan lupaava merkki toki. Niin kuin. Kyllä, joo, ei siinä mulla itsellä nyt on vaan se, mikä ehkä poikkeuksena tuohon viime vuoteen, niin nyt me tullaan kyllä niin kuin varmasti vetämään sitä painoa, oikeasti pakko vähän niin kuin ylös saada sitä. Mulla ei viime offilla ollut se paikku 90, sanotaanko se oli siinä 90, 89, ja tuota, jos mä nyt oikeasti haluan sen tietyllä tapaa sen painorajan täyteen, ja se pitää olla ensi vuonna, että sitten niin kuin sä tiedät, että se lihasmassa nyt siellä on suunnilleen, se pitää, ja sitten siitä vähän nyt katsoisin, mutta tota, tulee varmasti paino olemaan ja joudun syömään aivan helvetisti ruokaa, että että nyt mulla on 3600 plus sitten, jos siihen on jotain tota, mahdollisesti syönyt ylimääräisesti, mutta en mä ole syönyt nyt. Mutta varmaan tuossa ensi viikollakin niin nousee, kun pääsee reenaamaan kovemmin. Niin. Ne on kohta sinne 400 tonnissa ne ruuat. Ja joo. Ei ole tarkoitus läskiä hakkea. Niin, ei, kyllä mä oon samaa mieltä, että varmaan kannattaa kokeilla niin kuin seuraava offi, että vähän enemmän puskee sitä painoa, niin kuin, että kyllähän se... Niin kuin... Kyllä. Mutta sitten just silleen, niin kuin, no ei sitä, en ikinä mitään vitu sikabulkkia olla vetämässä, ei ole mitään järkeä, mutta siis silleen. Että... Ja fakta on kuitenkin se, että meilläkin molemmilla on sen verran jo historiaa, meillä on lihasmassa kuitenkin jo silleen suhteellisen hyvin, niin jos sä syöt puhasta ruokkaa, ja mä pystyn lihomaan. Et sä liho sinne, joo sä keräät nestettä kyllä, ja tämmöistä mahdollisesti siihen, mutta... Ei se niinku rasvana. Ei kun se just, mä mietin tätä tuossa, keskutteinko mä jonkun asiakkaan tai jonkun kanssa niin toissa viikolla just siitä, että varsinkin mitä pidemmälle menee treeniuraa, mitä en ole sitä lihasmassaa, niin se on niin kuin, se alkaa olla oikeasti fysiologisesti mahdotonta lihoa, jos et sä tota, niin kuin oikeasti syö pelkkää paskaa melkein tai silleen, että en puhtaa ruoalle, en vaan pystyisi niin kuin mitenkään saamaan itteni läskiksi. Joo, tässä tulee just se, että kalori, minun mielestä se ei ole kalori, vaikka moni sanoo, että kalori kuin kalori, siis tietyllä tapaa, koska kyllähän siinä vaikuttaa kaikki muutkin kuin pelkästään se niin kuin ruoan energiamäärä, mitä se sisältää, kun millä tavalla se kehossa just, niin kuin, onko se jotain sokeria, nopeita sokeria, koko sä syöt 4000 kaloria sokerista versus, että syöt 4000 kaloria niin kuin puhtaasta hiilihydraatin lähteestä, niin kuin, no eihän sokeri, on sekin puhas, ei siinä mitään, mutta tarkoitan niin kuin, siis niin kuin just yli riisistä, kaurahiutaleista ja muusta, ja miten siellä ajoitat ne ruuat. Kaikki tämmöiset pienet jutut siellä, niin on se ihan eri asia kuitenkin. Niin, että siis toi on vähän semmoinen ikivanha debaatti, mutta kyllä mäkin olen niin kuin ihan käytännössä huomannut sen, että kun on joskus nuorempana vaikka syönyt sen offin paljon epäpuhtaammin, vaikka ne kalorit on silti laskenut, kyllä se lopputulos on ihan erinäköinen, niin kuin, kun ne kalorit on puhtaampi. Et sille, että en mä lähtökohtaisesti niin kuin ikinä, tämänkin ennen sanoin, niin semmoista, mitä if it fits your macros tyylistä diettiä suosittelisi. Kyllä se ruoan laatu, niin se, tota, mä en usko jo, että sillä on hirveästi merkitys välttämättä siihen niin painoon, mutta miltä se paino näyttää. Just tämä oli se pointti. Kyllä. Mutta joo, sulla on nyt tavoitteena siis... Meinaista se keväällä mennä? No kun mä en oikeasti tiedä, kun tuota, mä ajattelin, että mä sanon vuodenvaihteen Stefulle, että hei, mitä mieltä sä olet? Jos me tästä lähdetään vetämään dietti, niin ollaanko se kilpailukykyisiä? Ja sitten jos on sitä mieltä, että ei olla, niin mä sanon, että okei, sano sitten, kun me ollaan. Jatketaan siihen sitten offia. Niin kuin, että, mutta toisaalta nyt on silleen, tuntuu, että menee tosi hyvin niin kuin toi offi, niin en mä usko, että mä vielä kuukauden päästä haluaisin lopettaa sitä kyllä. Niin kyllä mä alan olla aika varma, että se on vasta kesällä se kisa, jos on niin kuin, että aikaisintaan. Että en mä oikein näe mitään syytä, että miksi niin kuin lopettaisi tässä kohti. Sitten kun just sille, että niin kuin säkin tiedät, meillähän ei ole siis minkäänlaista puskuvaihetta edes päällä vielä. Niin kuin sille. Enkä mä tiedä, onko tulossakaan, mutta siis niin kuin, että tota, ihan siis niin kuin tossujen läpsyttelyllä mennään käytännössä niin kuin
Joo. Tällä yleisesti, niin tota, jotenkin tuntuisi, että on varmaan vielä niin kuin ulosmitattavaa aika paljonkin Officesta, niin mä näkisin, että olisi outoa, jos ei se jatkuisi vielä ainakin 3 kuukautta, mutta en mä, tämä on eka kerta, kun mulla on Offilla valmentaa, en mä tiedä, mitä hän on niin kuin se ajatellut, mutta katsotaan nyt. Kyllä. Mitä sä oot ollut muuten mieltä sitten mun valmennuksesta nyt tähän mennessä, että onko se miten tota, ollut, sä laitat sille aina viikoittain? Mä laitan silleen, silloin, kun mä jaksan, että sehän sanot 3 päivän välein, mutta en mä tälleen Offilla, ei kolmesta pahu mitään. No, mä jaksa. Mä laitan viikon välein, välillä 1,5 viikon, vähän silleen, että jos kaikki on niin kuin sujunut hyvin, mennyt eteenpäin, niin en mä, että vittua, kun se muuttaisi mitään kuitenkaan, niin en mä välttämättä laita niin kuin sitä ihan aikataulussa, mutta siis tota, ja sehän on siis tosiaan sellainen, että se on ihan niin kuin vastaus on pari sanaa aina vaan, että kaikki jatketaan samalla silleen, että ei siellä mitään niin kuin, et, jos me ollaan tehty vasta nyt koko tänä aikana, niin yksi muutos koko tänä aikana, et kun ei tarvinnut silleen, mutta siis mä veikkaan, nyt se toinen muutos alkaa olla lähellä, mutta että vaikea sanoa silleen niin kuin mitään muuta kuin, että okei, mä niin kuin sen verran tykkään, että me ei ole tehty mun mielestä mitään turhaa, että silleen, että kun mä oon itsekin samanlainen valmentajana, että jos homma toimii, niin en mä lähde mitään hokkuspokkuksia keksimään niin kuin jostain korvan takaa. Että niin. Tyyli on sama kuin mulla itsellä käytännössä olisi, niin sillä mä oon ihan niin kuin tyytyväinen siihen käytännössä. Mutta vaikka preppi vasta kertoo enemmän sitten, niin kuin, että mitä se valmennus on sitten oikeasti. No. Tuossa on just se, mistä niin kuin aina tekisi mieli sanoa niin kuin yleisesti kaikille. Nyt se lupa sanoakin, mutta tuossa on yksi valmennettava ollut se 3 kuukautta. Mietin 3 kuukautta. Ei se ole tarvinnut tehdä yhtään mitään. Kun se ruokavali, se koko ajan se paino putoaa sitä, tai niin kuin tasaisesti kilometriä tyyliin tai kuin 700 grammaa. Ja siis ei ole mikään välttämätön tarve vaihtaa sitä mitään. Sitten kun osa on varmasti niin kuin just tuollakin, että ne vaatii, pitäisi niin joka viikko tulla jättää uutta. Sinähän sitä mennään pieleen ja pahasti just, että toi on samahan se meilläkin Arin kanssa. Ihan tuolle niin kuin teilläkin, että mä ilmoittelen painon kerran viikko ja sitten saattaa olla, että 3 viikkoa ei ole niin kuin, että minä olen yhteydessä silloin, kun mulla tulee joku ongelma. Joo. Yli näin. Et kun, no toki meilläkin se on vähän eri asia, kun meillä on kokemusta itsellään aika paljon. Tiimme tiedät, että ei sinä tarvitse härkkiä ja muutella koko ajan jotain. Niinpä. Mutta sitten se kisadietillä sullakin, niin se ihan varmasti se menee siihen, että olette paljon enemmän yhteyksissä. Totta kai se menee siihen. Ja mulla on just se, kun mua ei kiinnosta niin kuin valmennuksessa mikään muu kuin se lopputulos niin kuin siinä mielessä, että kunhan kaikki muuten menee sillä, että mä koen sen järkeväksi. Mutta just kun ei kaipaa mitään ylimääräistä, niin se on, niin kuin, tää on mulle täysin fine, siinä ei mitään. Joo. Miten sun polvet? Itse asiassa pientä valoa tunnelin päässä. Mun piti kysyäkin sulta, että selkätsekki, mikä on selän tilanne? Ihan jees. Meinasi tuossa Romaniassa, niin okay. Yksi aamu heräsi ja varmaan katso, kun se keho vähän kuivi siinä, niin oli vähän semmoinen, että vittu elää rupea kipuilemaan nyt, että please kestä. Mutta onhan mulla siis tuossa, mulla on kaiken varalta tuossa niin kuin lääkityskin siihen sitten olemassa, että jos nyt se menee pahaksi, niin mä saan siihen heti avun. Mutta ei ole mitään huonoa nyt sanottavaa, että siinä se roikkuu ja menee. Joo. Ja aloitin vapaan kyyk kevyellä viikolla. Nyt. Varovasti. En, täysillä. Joo, niin siis mulla just kun selkä on siis ollut pari kuukautta parempi kuin vittu moneen vuoteen, ei kuin mitään ongelmaa, niin polvet on tietysti mennyt pahempaan suuntaan käytännössä sitten vastavuoroisesti, mutta nyt on ehkä valoa tunnelin päässä. Et mä oon sitä hoitanut paljon, mutta nyt sitten myös mä nörryin, kun siis, sehän mistä siihen tulee eniten rasitetta on polvikulmasta. Ja mä oon käyttänyt kyykkykenkiä siis nyt tätä vuoden. Ja mä aloin miettimään, että viime vuonna kun polvetti oli niin paha, että mitä mä oon muuttanut siitä. No okei, mä aloin käyttää niitä kyykkykenkiä, koska mulla on siis ihan megapaska nilkan liikkuvuus, niin mä halusin sitä vaan, että mä saisin etureiteen vähän enemmän sitten menemään luonnollisesti niin kuin ne liikkeet. Mutta nyt mä aloin miettiä, että lopputulos, jos mä en pysty tekemään jalkoja täysin, nyt mä en ole 2 kuukauteen niin kuin ehkä täydentöä jalkareja niin pystynyt tekemään. Että se on ollut, yleensä mä oon kokeillut, sitten se on sattunut ja sitten se on mennyt semmoiseksi väkinäiseksi ja sitten on 5 päivää polvi taas kipeä. Niin nyt mä teen yhden jalkareenin 5 päivää sitten ilman kenkiä.
ja se ei järtynyt se polvi. Ja nyt mä tänään on itse asiassa jalkapäivä, niin mä kokeilen tänään toisen ilman. Jos tänäänkään ei tule mitään ilman kenkiä, niin sitten tuossa on aika selkeä, että mä vaan sitten käytän niitä. Ne jalat on kasvanut ennenkin ilman niitä kenkiä, niin en mä koe sitä nyt miksikään ongelmaksi, vaikka sitten se nilkkaliikkuus onkin huono, että se alkaa väkisin sitten menemään vähän pakaralle ne liikkeet, mutta ihan vittu samaa mieluummin se kuin, että ei pysty tekemään. Mä laitan sulle WhatsAppiin, niin mä tilasin nuoi. Ja sä voit vaikka pistää jakoonkin. Ei ole mikään maksettu mainos todellakaan. Et katoin vaan, että oli semi-OK alennuksessa. Paljas jalkakengät. Mullahan on noi, ne, missä on ne varvas. Mulla on Vibram Wifi-ger ne suusit. Mutta mua ärsyttää siinä se, että ne on niin turhat ne varvas. Varvasvälit siinä, kun joudut joka ikisen varpaan työtämään, plus niiden kanssa et voi käyttää sukkia. Noiden kanssa sä voit käyttää sukkia. Niin okay. Noi on ihan helvetin hyvät, just niin kuin jalan liikkuvan kannalta. Ja noi on vähän niin kuin sulla olisi sukat jalassa, mutta mut pitää vaan ainakin just niin kuin jossain häkeissä ja tietty muissa, kun saattaa luistaa se alusta. Ja on vähän semmoinen, niin noi on sikaa hyvä. Mä tilasin just noin, kun tuossa on yksi ulkomaanreissukin meillä talvella, niin sitten noilla on helppo ottaa sinne just versus, että otatko sä kyykkykengät mukaan, matkalaukku ja ne painaa ja muuta. Niin noilla voit reenata siellä ja kävellä hiekolla ja muuta. Että Pitääpä harkita, pitäisikö kokeilla itsekin jotain tuommoisesta. Suosittelen. Sä tuli, jos sä kokeisit noita tuommoisia, niin et sä niin osas mennä olla ilman. Ne on hyvä. Joo. Käytätkö noita niin kuin siis ulkona myös vai vaan sisällä? No siis reinissähän mä niitä käytän, mutta kyllä mä varmaan jos on ulkomailla, niin miksi mä en käyttäisi niitä, jos olisi käpirannalla vaikka kävelemässä tai jotain, koska ne on tavallaan semmoiset, että ne kestää vettä ja ne on vähän niin kuin sukat, ne puhuu niistä sukkina. No mikäpä siinä. Juu. Tuosta muuten kun puhuttiin valmentajista, niin mulla on pakko räntätä sulle vähän, kun on taas vittu semmoista settiä kuullut tässä viimeisen viikon aikana. Niin siis mä oon kuullut, tai kahden viikon, viimeisen kahden viikon aikana mä oon kuullut kaksi niin kuin... Hei, Niklaksen rantti osi. Mun pitää, kun näitähän ei editoida, niin mun pitää vaan äänittää joku. Mä laitan puhelimesta jonkun ääniefekti aina, kun se alkaa. Niin, siis viimeisen kahden viikon aikana kaksi suomalaisen valmentajan määrittämää ensimmäistä kuuria miehille. Yksi mielenkiintoinen yhtenäinen tekijä näissä molemmissa oli kaksi eri valmentajaa, siis kaksi eri kuuria. Molemmissa ensimmäisellä kuurilla on Tren Bolone. Joo. Ja toisessa oli 5 ainetta, ensimmäinen kuuri. 5, ei samaan aikaan, mutta kuitenkin sillä, että on tämmöinen tarkka suunnitelma 16 viikkoa. Viikot 4-8 näitä ja sitten vaihtuu tommonen ja tommonen ja tommonen ja että saadaan sitten vielä monimutkaisemman kuulonen, niin vaihtuu testoissakin esterit, missä hän siis ei ole yhtään mitään niin kuin funktio tai järkeä. Elät kivikaudella menneisyydessä, luulet, että siinä on mitään merkitystä. Joo. Mutta sellaista. Ja sitten mä ajattelin, että mä nyt voisin tähän podcastiin sitten sanoa tämmöisen niin kuin PSA, eli Public Service Announcementin kaikille miehille, että hei, jos teillä on ensimmäinen kuuri tulossa, ja teidän valmentaja määrää siihen mitään muuta kuin vain testosteroni anaboliseksi, estrogeenin kontrollointi erikseen, vaihtakaa valmentajaa. Sillä valmentajalla ei ole mitään intressejä sun terveyteen. Sillä on mitään tietoa siitä, mikä on järkevää. Jos sä alat tätä useampaa ainetta, sulla jää niin paljon oppimatta siitä, miten sun kroppa reagoi ensimmäisenä yhteenkään estrogeenin kontrollista. Se tarvitsee tuloksen, siis jos sä tarvit kuurilla, ensimmäisellä kuurilla, tulosten saamiseen muuta kuin semipienen määrän testosteronia, että saat tuloksia, niin sulla on joko treeni tai ruokavalio tai molemmat päin vittua. Tai sit sä oot joku 0,01% nollaresponderi testosteronilla. Mutta siis ei ole mitään syytä, miksi et saisi tuloksia pelkällä testosteronilla. Jos sinne laitetaan jotain muuta, niin on oikeasti pöljää, on hölmöä. Se niin kuin valmentaja ei tiedä yhtään, mitä se tekee. Vähän valmentaja. End of rant toistaiseksi. Jos se ainemäärä on yli 0,5 grammaa, kokonaisainemäärä, niin jossain mennään mönkään jo siinä. Myös. Kokonaisainemäärä, kun ei siellä voi olla kuin se testosteroni. Niin. olla. Niin. Joo. On ihan älyttömiä, mutta hei, se varmaan on IFPP Pro sitten nyt se kaveri, kuka
tuommoisen setin veti siihen. Eikö se pitäisi olla? Kyllä varmaan. Tai no niin, niin näinhän se niin kuin olettaisi, mutta tämä on kyllä surullista oikeasti välillä, mitä juttua kuuntelee. Nämä on kuitenkin valmentajilla asiakkaita, että et ei vaan niin kuin eletään jossain 20 vuoden takaisissa salinpukkari susta deka debal seteissä, että tämä on tosi fiksu vetää sulle saman tien kaikki. Joo, ja hei, tuosta voi itse asiassa sanoa tolleen, kun en kuitenkaan katsele näitä ne kilpakuvakaverit siellä ja en osaa suomea, mutta tuolla niin kuin, no vaikkapa Romaniassakin, mä paljon juttelin näiden kavereiden kanssa, ne kisaa siellä, niin kuin, mietit niin kuin useamman kisaa, vaikka 4-5 kisaa putkeen, ne on siellä Euroopassa, ne on RPMP:ssä, ne siirtyy sieltä suoraan siihen seuraavaan kisamaan ja sieltä seuraavaan ja sieltä seuraavaan, niin ei ne kanna mitään siellä niin kuin tökittäviä aineita mukaan, niin kuin moni luulee, että niillä on varmaan matkalla, kun täällä kaikki on aineita, steroideja siellä ja muita, niin korkeita jotain nappeja, mutta ei mitään. Niin kuin yksi sanoo, että se on käyttänyt kuukauden testosteronia, että niin kuin, eihän niitä pysty kulettelemaan tuolla mukanaan. Et siinä taas tulee se, että kun tässä tullaan tämmöiseen vähän niin kuin voisi sanoa, että jopa Suomi-junttiuteen tuolla, että kun lähdetään vaikka kisaamaan jonnekin, niin nyt kaikki kannetaan hirveällä riskillä mukana tuolla lentokentillä, ja tiedätkö, niin kuin, miksi? Muutenkaan niin kuin lähtökohtaisesti edes viimeisellä viikolla tuskin tarvii pistää mitään, koska sä jäät, sä oot vaan paskalla tsekällä saada jonkun pati johonkin, mikä näkyy lavalla, ja se kisa oli siinä. Niin. Niin tulee se vähän niin kuin se, että ne olisi niin kuin hyvä jotenkin saada tiedostettu niille ihmisille, jotka edes harkitsee, jotta podauskisaamista ja muuta, että ei siellä niin kuin tarvitse ressailla semmoisista asioista, että siellä pitää lyyvä niin kuin viimeiset viikot, jotta kisareissuilla ja muilla ihan älyttömästi kaikkea paskaa itsensä, niin ei todellakaan. Ja kun ei se niin lyhyessä ajassa, se ei vaikuta siihen sun kuntoon. Niin, päinvastoin saattaa olla negatiivinen se vaikutus. Todennäköisesti olet vaan kuivempi kuin et ole siellä just joku kaveri kuukauteen tökkinyt mitään. Niin. Joo, mutta noita tuommoisia tapauksia niin valitettavan paljon kyllä kuulee, että missä niinku ihan alkajalle. Ja sitten kun yleensä noissa vielä on se, että se valmennettava, kun sillä ei ole mitään hajua siitä, muuta kuin vaan ne kuvittelee, että näin se vaan tätä se podaus on, että lyyvään vaan mahdollisimman paljon itse tavaraa. Sitten valmentaja sanoi, että tämä, lyö tämä ja tämä ja tämä. Nehän lyöpi sen, koska se valmentaja sanoo näin. Ja ne on sitten siellä, niin kuin, mietitään siitä 3 vuotta eteenpäin, ja ne olisi vähän niin kuin kehittynyt siinä niin kuin ajatuksellisesti itsekin vähän asioita, ottamaan selvää asioista ja muuta, niin ne pyörittelee sitten päätä, että voi vittu, kun tuli möhlitty se alkuaika, että nyt mä joudun lyömään sitten oikeasti näitä tavaroita, kun oot silloin iskenyt jo itseäsi niin paljon ja saanut vaikka tietyn lihasmassa sinne, niin no, et sä enää sitten, jos oot 110 kiloinen, tiedätkö, niin kuin kehonrakentaja ja sä oot tietyn verran siihen hakannut aineita, niin enpä usko, että siinä vaiheessa se 300 milligramman testokuuri siellä enää sulle tekee uutta lihasmassaa. Mä en usko siihen, vaan sun pakko nostaa niitä aineita. Mä uskon, että tietyllä tasolla niin on mahdollista kyllä niin kuin alemmilla saada vielä tulosta, mutta se on tietty piste, että just se, että jos siellä on ollut valitettavasti 3 grammaa tavaraa kierrossa, niin ei se enää varmaan 500 milligrammalla kasva sen jälkeen. Että se on fakta, että joku suhdanne siihen tulee, niin kuin, että tämä on niin kuin näillä hankittu, niin sit jos sä vedät hirveän paljon vähemmän, niin se voi olla, että se alkaa pieneneekin siitä herkästi sitten. Että. Mutta myös kannustaisin ihmisiä, kun ihmiset varmaan moni myös ajattelee tälleen, että aina pitää vetää sit enemmän ja enemmän joka kerta, niin sekään ei pidä paikkaansa. Mm. Sä voit ihan hyvin oppia vaikka reenaamaan paremmin, fiksummin, tehdä muuten asiat paremmin, ja sekin tekee yllättävän paljon. Et se, että sun pitäisi aina vaan ajatella, että no niin, enemmän lääkkeitä, niin ei myöskään ole niinku objektiivinen tapa niinku tarkastella tätä asiaa. Ihan siis omakohtaisesta kokemuksesta tiedän, että tällä hetkellä nyt niinku offilla on äärimmäisen, niin kuin mä tuossa aikaisemmin vihjasin, niin vähän mitään. Ja kehitys tulee tosi hyvin. Mutta se totta kai, tähän se on niin kuin sanoa ero, että jos sä oot vetänyt ihan hirveän määrän jotain, että sä siitä varmaan voit tiputtaa nämä tonne ja toivoa kasvua. Niin kuin. Ei, että niin kuin, ja sitten tämmöinenkin asia vaikka, että sä et ole edes ammattilainen ja sä veät
yli 5 grammaa aineita, ja nämä ei ole mitään niin kuin tämmöisiä hatusta heitetty, vaan ne on tosiasioita. Minne vittu ne lyöpi semmoiset määrät tavaraa? Eli mun ensimmäinen reaktio on, miten sä saat nuo kaikki niin kuin... Mä, niin kuin... Joka päivä monta milliä. Niin, kuin. Niin, jos keskiverrot sä lasket, että se on niin kuin karkeasti 200 milligrammaa, vaikka niin kuin 1 milli. Niin. Niin 1 milli on, 1 gramma on 5 milliä, 25 milliä. Ja kun sä tiedät, että monet näistä, niin ne on vielä pienempiä määriä, että siinä on 100 milligrammaa milliä. Muuta. Niin, eikö se just, että toi voi olla loppupeleissä milleissä niin, niin järkyttävä määrä. Oh. On sillä niin kuin, sit pahimmassa tapauksessa tämmöinen tyyppi, olisiko vielä hyvä silleen, kun muutenkin toi tekeminen on vähän tuommoista, niin sitten pistetään johonkin 4 paikkaan, vaan kirjataan niitä samoja. Ja sitten vuosi myöhemmin, niin sulla on semmoinen tommonen kasa arpikudasta ja sojottaa joku pattiosta tai reidestä niin kuin pysyvästi. Tai perseestä. Ihan luulista. Mutta joo, mähän sain se tosi paljon. Totta kai mä tiesin sen, että kun mä näin esimerkiksi Saksan kisakuvat ja näin Saksan omaan kuntoni, ja kun olin kuitenkin sen 3-4 kiloa varmasti tehnyt sitä lihasmassaa viikkoon, niin hetihän se on ensimmäinen. Joo, se on pakalla kuudet nostettu nyt vittu taivaassa. Mä tiesin, että sieltä tulee, tiedätkö, niin kuin tämmöinen reaktio heti. Ja vittu, mä oon kilpailu 11 vuotta kisannut. Ja siitä naturaalina kuitenkin se alu ja kaiken muu, niin se, että ruvetaan tuommoisia kommentteja lyömään, niin sitten kun sä itse täällä tiedät sen, mikä se homman nimi on, niin mä en niistä kehtaa sille julkisesti puhua. No sä tiedät. Niin. Ja muutenkin subjekta, niin kuin 3 kiloa lihasta. Niin kuin siis on määrällisesti sinänsä mitään. Tai niin kuin siis... Tavallaan on, mutta sille, että eihän se, niin kuin, ei se vaadi sitä, että niin kuin, että olisi niin kuin 3 grammaa tavaraa kierrossa. Niin, kun nyt vapisen sille ihan suoraan sanoa faktana, että ammattilaiskehorakentajana ja määrät alle gramma. Niin, kokonais. Niin, sitten kun kuulen näitä 5 gramman hommia ja muita, niin kyllä niin kuin siinä, no, jokainen tyylillä ja toki sinänsä surullista, siis surullista tietoa, mutta siihen se voi mennä. Siihen se voi mennä sitten, jos sä et tee sitä. No kun nyt jos miettii tämän viikon se, tai niin kuin mitä mä kuulin, niin just se, että niin kuin ensimmäinen kuuri on enemmän, mitä meikäläinen käyttää tällä hetkellä offilla, niin on se nyt silleen, niin kuin, että miettikää nyt helvettiä oikeasti. Mutta aina voi sitten vedota siihen, että ne olikin feikkejä, kato, niin ei se todellinen määrä edes ollutkaan mitään. Näinhän se on, mutta joo. Varsinkin sitä kehitystä ei katossa, niin ne oli feikkejä. Niin, no kun... Se, jos mahdollisimman monta juttua vaan, niin kyllä vittu paino nousee, ja sitten kun sä et siinä vaiheessa ymmärrä, mikä on nestettä ja mikä lihasta, ja loppupeleissä sä olisit voinut lopputuloksen saada sillä yhdellä aineella lihasmassa todennäköisesti hyvin lähellä, niin kannattiko se sitten nostaa verenpaineet ja nesteet plus 10 kiloa lisää siitä niin kuin ihan vaan ton takia, että mahdollisesti pienet kynot kerätty sinne ja kiva akne kylkeen, niin oli taas vittu hyvä setti. Niin. Vörttiä, kyllä. Joo, mutta joo, tää on tämmöistä. Hei, tuossa itse asiassa mä tänään sanoin mun yhdelle hyvälle ystävälleni, että varmaan kuvataan podcastia, ja hän sitten sanoi, että voisitpa kysyä Niklakselta yhden kysymyksen. Oho, kysy. Kehtatko nostaa ihan lyhyen keskusteluun ja kysyn Niklaksen mielipidettä siitä, voiko iäkkäämpänä enää kehittyä vai onko se vain vastaan pyristelyä väistämätöntä vastaan? Tämmöinen kysymys. Ja tämä on itse asiassa on hyvä kysymys, kun nyt on huomannut sen, että ainakin itse me on huommannut tosi paljon sitä, että tuommoiset niin kuin plus 50-vuotiaat miehet sekä naiset, niin vaikka niin kuin valmennushommia kyselee paljon. Ja ovat innostuneet treenaamista. Osalla on jopa niin kuin kisatavoitteita, etenkin miehillä, että ne haluaisi niin kuin mastersiin mennä vielä kerran kokeilla. Ne on vähän semmoisia, niin kuin just tiedät, niin kuin, että kerran elämässä he haluaa. Se on varmaan se 50 joku tämmöinen kriisistä, mutta se on hyvä kriisi minun mielestä, että siinä vaiheessa pistetään se elämäntaparemontti ja ruvetaan treenaamaan ja näin. On ehkä saatettu
aikaisempi elämä siinä ennen sitä vaikkapa juopotella ja tietynlaista perussuomalaista HK-sinistä ja vähän olutta ja tämmöistä, mutta sitten on lähdetty reenaamaan. Niin jos sulla ei ole reenitausta, niin kuin semmoista, puhutaan henkilöstä, vaikka kellä ei ole minkäännäköistä treenitausta, sun voi vaan reenaamaan vanhemmalla iällä, niin pystyykö se kehittymään siellä niin kuin lihasmassallisesti? Mikä sun mielipide on tähän, että ehdottomasti, etenkin jos puhuttiin nyt henkilöstä, jolla ei ole reenitaustaa. Että sitten on niitä asiakkaita, jotka on treenannut kuitenkin on off parikymmentä vuotta, niin totta kai sitten plus viisikymppisenä on hankalampi. Riippuen mitä siellä on tehty ja missä kunnossa se kroppaa, mutta jos ei sulla ole siis niinku reenitaustaa, ihan varmasti 50 pystyt kehittyä. Ei se ehkä samaa se kehitys ole kuin 25-vuotiaana, mutta niin kuin puhutaan kuitenkin kehityksestä, niin ihan varmasti. Just tuo oli se, että jos sulla on, jos on vaikka entinen kehonrakentaja 90-luvulta, sä oot pitänyt sä oot vaikka kisannutkin silloin, sä oot pitänyt 20 vuotta siinä vaikka taukoa ja sä aloitat treenaamaan, niin uskon itse siihen, että se lihasmuisti on tietyllä tapaa vielä jollakin tapaa se on siellä voimassa. On, siis lihasmuistihan toimii aina, totta kai. Niin, ei se sitä minnekään. Tai aina, siis ei ehkä 80-vuotiaana. Siis voit kehittyä siinä, et pääse varmasti enää siihen samaan, mitä sä oot ollut 90-luvulla nuorempana. Et tietenkään, et sä pääse siihen samaan, siihen mä en usko. Mutta sä voit kehittyä sun sen tiettyyn pisteeseen ja sen jälkeen todennäköisesti sä et enää siitä, niin kun, en usko, että hirveästi pystyt lihasmassaan niin kun enempää rakentamaan. Mulla on vähän semmoinen, tämä ei perustu mihinkään muuhun kuin vaan semmoiseen niin kun, omaan mielipiteeseen, mutta jos sä oot vaikka niin kun, sanotaan, että sä oot käynyt 3 vuotta salilla, 4 vuotta salilla, sä oot treenannut semmoista hupijumppaa ja vähän on-offia, oot ehkä vähän saanut voimaa pikkusen lihasta, sit sä rupeat tosissaan treenaamaan, päätät, että nyt me lähden treenaamaan kovasti, ja sulla on ikään vaikka 56 vuotta, niin kyllä sä pystyt kehittymään lihasmassallisesti. Joo, ja yksi tosi oleellinen, kun puhutaan nyt yli 50 sitten, niin mikä mäkin monesti sanon ekana, että oot sä käynyt katsoa sun testosteronitasoja, niin kuin että, koska siinä on iso tekijä sekin, että niin kuin on yleistä, että tuossa iässä ne saattaa olla laskenut hyvinkin paljon jo, ja ne saattaa olla jo niin kuin siellä borderline, että ollaan viiterajan alapuolella, niin totta kai sekin vaikuttaa, että jos sulla on tosi alhaiset testosteronitasot, niin kyllä se vaikeuttaa sitten sitä kehitystä niin kuin siinä iässä, mutta sitten tosiaan, jos ne on siellä, että sille asialle korvaushoito vaikka on realistinen, niin sitten pitää tutkia elämää muuten näin, että onko tilanne sellainen, että voisi muunkin tavoilla niin kuin ihan hyötyä siitä, että sieltä aloittaisi korvaushoidon niin kuin ihan lääkärin kanssa, niin se tietysti nyt jo itsessään auttaa ihan helvetisti siihen, että sitä kehon koostumusta sitten tulee parantamaan varmasti, että tämmöistäkin on ollut monesti, mutta just se, että jos on yli 50 tuota miettii, niin toi olisi asia, mitä mä lähtisin hyvin alkuvaiheessa jo tsiikaamaan, koska tavallaan jos sulla on ihan pohjamuudessa testosteronit siinä iässä, niin se on vähän sellainen, että se on aika iso niin kuin handicappi suoraan, millä ehkä voisi niin kuin alkutekijöistä lähteä tekemään jotain. Totta kai sitten, jos me puhutaan henkilöstä, jolla puhutaan, että se on vaikka treenannut, sillä on helvetin huonot elintavat, sano ylipaino aika paljon, se vetelee bissää ja makkaraa, niin ihan elintavoillahan se pystyy vielä jollain tasolla niin kuin elvyttämään niitä tasoja, mutta eihän ne sinne parikymppisen tasolle mene. Mutta just se, että näissäkin just vähän katsoa sitä osvittaa tilanteen mukaan, että olisiko realistista eka vähän laihduttaa ja sitten fiksata elintavat, sitten katsoa mikä tilanne. Vai onko se henkilö, joka suoraan on ihan hyvässä kunnossa, mutta tuntuu vaan, että se lihas ei enää kasva, niin sitten lähtee suoraan ehkä lääkäriin. Niin kuin. Joo, mutta tuossakin niin hauska tämä tässä kyseisessä tapauksessa, tämä kyseinen ystäväni, niin sillä muistaakseni oli, kun se on lähemmäksi 60-vuotias, niin mietit testosteronitasot, niin ne oli muistaakseni yli 20 reilusti. Joo. Mutta se vapaa on melkein tärkeämpi, mikä se on niin kuin sitten tokaan. Niin, totta kai, mutta silti niin nykynuorilla kun näkee niin kuin sitä, että niillä on alle 10, vaikka ne ei ole niin kuin mitään ikinä käyttäneetkään. Niin kuin, se on ihan älytöntä. Sitten se vapaa on jossain, niin kuin, mitä se nyt on, 200-300, niin kuin tosi silleen matalalla. Että tai näin. Mä en tiedä, mitä sä pidät itse matalana, kun sitäkin on vähän, että niin 600 on semmoinen varmaan, niin kuin, sanotaanko, se on niin varmaan semmoinen aika... Mielestäni 600 on tosi hyvä. Niin kuin. Kyllä. Siis noita arvojakin on silleen, se on vähän irrelevanttia tietysti tutkia niin yksittäin, koska jollain se 600 voi tuntua ihan eriltä kuin jollain toisella. Joku voi olla siellä oikeasti viteroin alapäässä, tai allekin, ja sillä ei ole juuri mitään alhaisen testosteronin oireita, kun sitten taas joku voi olla, että se on siellä
alapäässä, mutta rajoissa, sille, että tosi moni suomalainen lääkäri siinä kohti puutu asiaan, koska se numero on nyt siellä, missä sen pitää olla, mutta sitten sillä on kaikki oireet, eli siinäkin pitäisi olla suhteellisuuden tajua tarkastella jokaista tapauskohtaisesti, että pelkkien numeroiden tuijottaminen, se on vähän silleen niin kuin hölmöä, ja se on vähän semmoinen tapa, missä pitäisi niin kuin ihan yleisesti päästä pois, mutta luultavasti ei päästä. Ei siitä pääse, ja sitten se vaikuttaa niin monet muut, kuten vaikka se estrogeeni siellä, että sulla voi olla testot niin kuin tosi ylhäällä, mutta sitten sulla on estrogeenit tosi ylhäällä ja sitten se paska olo saattaa olla ja taas sitten ja muuta. Niin, ja niihin se yleensä meneekin, että se estrogeeni on ylhäällä silloin. Niin. Pitäisi kontrolloida sitten joko pistovälillä tai sitten harkita niin kuin hormonisen inhibiettorin käyttöä, mutta... Mut hei, tuohon vielä liittyen, näin on mukava puhua tässä, niin oletko kuullut tämmöisiä juttuja, että lääkäri määrää korvaushoitona, testosteroni korvaushoitona, letrosolia? Mitä? Joo, näinkin on. Me tunnen kaksi henkilöä, kelle lääkäri ei ole määrännyt keiliä tai sitten, no keili on muutenkin ihan jonnin joutavaa siellä, mutta keiliä tai sitten, no perussustanohan se Suomessa taitaa olla tai nepido. Onko nämä henkilöt ilmoittanut, millainen olo niillä tuli, kun ne alkoi tää lehtiä? No, ei ne kovin hyvät ole, mutta se on perustellut se lääkäri sen sillä, että kun kato, syödään letrosolia ja vielä niin kuin kaksi puolikasta joka päivä tyyliin on se annostus, niin laskee kato estrogenonin suhteessa testosteronin ohossa. Niin. Tämä on sillä, niin kuin, tämä lääkäri on sillä, niin kuin lähtenyt big brainaamaan tätä, mutta se ei ole ymmärtänyt ihan loppuun asti, että mitä noin se on kyllä siinä vaiheessa, niin se on kirjaimellisesti pistänyt boss of autovit tähän päähän ja tullut miettimään siellä, että no niin, hyvä. Siis niin kuin ihan älytöntä. En ollut kyllä kuullut. Vain Suomessa jutut. Nämä on tähän taas. Tämä voisi olla, hei, tämä voisi olla semmoinen vain Suomessa jutut tämän podcastin. Nämä on kyllä. Otsikko. Vähän niin kuin nämä Suomi TRT, mitä kuulee kanssa. No. Se siis, niin kuin, jos haluaisit tehdä terveellisen TRT, niin sähän haluaisit siis, että sun ne arvot olisi silloin luonnolliset siellä viiterajan sisäpuolella. Niin musta tuntuu, että täällä on tosi yleinen semmoinen niin kuin, mentaliteetti, että se on hyvä TRT, että se on vähän yli sit niiden viiterajojen. No. Kun sitten loppupeleissä viiterajan yläpääkin on sellainen, että oikeasti kellään naturaalilla ei ole ihan niin kuin siellä asti. Ei. Mennään kerralla niin kuin siitäkin niin kuin yli. Niin pitkässä juoksussa niin itse esimerkiksi, kun jotkuhan on ajatellut, että ne on loppuelämän tuommoisella, niin mä en usko, että toi on hyväksi terveästi, kun se on kuitenkin luontaista, että ne tasot laskee vanhetessa. Että sitten jos sä vedät niin kuin pitkälle yli niitä naturaalia arvoja, niin mä uskon, että siinä on sydänviat ja tämmöiset, niin siinä on enemmän riskiä kuin se, että se pitäisi ne oikeasti siellä niin kuin maltillisena, että ei niin kuin voi suositella kyllä. Niin, kyllä, kolesterolit ja kaikki muut, siellä tulee kuitenkin tulppariskit ja muut tämmöiset sitten, kun niillä leikitään liian pitkä. Ja sitten kun se on nyt se yleinen käytäntö Suomessa, että se TRT-määrä, niin se on se 2 milliä enää, tai sustaa tai... 2 milliä? Niin, sehän on tämmöinen suomalainen. Ei kai nyt pitää. Puhun kehonrakentajista. Niin, mutta ei toi ole mikään TRT. Toihan on mun kuuri tällä hetkellä. Se oli itse asiassa yleinen tämmöinen käsitys. Ja, no kun niin. Siis, okei, okay, kun mä vedän tuon siis siihen, että kun mun mielestä monella on se milli, 250 milliä. Ja siis sillä mennään yleensä jo yli niitä viitarvoja. Se on jo yleensä se millikin viikossa. Sekin on jo liikaa useimmilla. Ei ehkä kaikille, mutta niin kuin, ei sen niinkään paljon tarvitsisi olla. Mutta ei nyt lähetä sen enempää ohjeista tässä mitään, kun me ei olla lääkäreitä, eikä tietenkään lähetä tässä opettamaan mitään, ei missään nimessä, mutta yleisesti puhuen. Niin... Yleisesti tämä on podcast, missä keskustellaan näistä asioista tälle. Kyllä. Hei, jumalauta, me saatiin jo niin kuin tunti melkein täyteen. Onko sulla mitään, mitään tähän olympiaan? Toki vähän niin kuin meni jo, niin tässä oli monta juttua, mitä mun on pitänyt tässä käydä viikkojen varrella, mutta koska niin kuin niistä on nyt jo niin kauan, niin mulla ei henkilökohtaisesti enää ole niin iso intressi alkaa mitä olympia kahdesti pyörittelemään. Ei. Sen verran voipi nopeasti sitä Prahasta, että kun me keskusteltiin tästä Witchwateria ja Pumista, kumman olisi pitänyt voittaa. No nyt, hei, nyt kun mä katsoin, itse asiassa Witchwaterin YouTubesta katsoin sen jonkun tämmöisen rakuevideon, missä oli niin kuin kuvattu tosi hyvällä kameralla ja joka kulmasta, niin kyllä mä sen Witchwaterin olisin laittanut voittajaksi sinne silti, vaikka me keskusteltiin sitä, että Pumi olisi niin kuin ylivoimainen voittaja. Mutta kun sen näki sitten, niin kuin tiedätkö, sivultakin näit sen paksuuden, miten paljon
paksumpi se vitsvateri oli, ja just ne reijät ja kaikki, kun ne oli niin paljon isommat, mutta kyllä se niin kuin meni ihan oikein se varmasti se sijoitus siinä. Mä veikkaan, että livenä se on ollut vielä selkeämpi, koska se lihaksen ja ihmisen kolmiulotteisuus, niin se ei näy kuvissa videolla. Ne on kaksi ulotteisia niin kuin samalla tavalla. Etenkin kun mennään koko ajan isompiin kehonrakentajiin, niin mä väitän, että livenä se ero korostuu vielä enemmän. Et kun sä, jos katsotaan mitään se kuvi Instagramissa, niin meillä on paljon esimerkkejä, missä on kaksi kehonrakentajaa vierekkäin, jos toinen saattaa olla 30 kiloa lihaksikkaampi ja näyttää kuvissa melkein samankokoisilta. Vaikka joku Bumstead ja Big Ramy muutaman vuoden takaa fotosuotti ja tälleen, niin joku, joka ei ymmärrä mistään mitään, niin sehän katsoo, että Bumsteadhan on about samankokoinen lihasmassa kuin Rämi, että se huijaa niin paljon ihan vaan, jos toinen on 2 senttiä lähempänä linssiä tai tämmöistä, että se on tosi tärkeä, mitä moni ei ymmärrä, jos ei livenä ikinä ole niin kuin nähnyt näitä oikeasti isoja tyyppejä, että se ero on tosi tosi iso sitten niin kuin käytännössä. Tuosta on hyvä esimerkki, se, näit sä sen kuvan, kun mä laitoin Instagramiin, kun mä olin Horse MD:n kanssa, veettiin poseeraksi. No, siinä on hyvä esimerkki. Sä, on hyvä esimerkki. Sillä on joku 30 kiloa enemmän lihasta kuin sulla, ja se ei näyttänyt todellakaan siltä. Ja me oltiin siinä, me oltiin periaatteessa vierekkäin siinä, mutta se kuvakulma, se oli pikkusen silleen, että kuvaaja, se oli pikkusen silleen sivussa, että minä olin silti pikkusen lähempänä kameraa. Sitähän mä nauroin siinä, mutta se piti sanoa tuosta Horsesta, että vitsi, että se on livenä mukava kaveri. Oikeasti miten kohteli. Se niin kuin veteli sillä posea ja yksin näin ja oli naureskeli vaan siellä ja hymyili ja muuta. Ja sitten me menimme sille sanomaan jotain, että sä oot varmaan top 3:ssa tuossa, että se on, eihän, koska hän on varmaan 4. tai jotain, että tälleen, ja sitten tälleen, hei, otetaan kuvaa, niin kuin itse tälleen tuli sanomaan, ja tosi kohtelias, niin kuin vaikka Maaritillekin ja muuta, semmoinen niin kuin tosi miellyttävä persoon, niin minä ymmärrän täysin, miksi se on niin supersuosittu Brasiliassa, kun se on semmoinen. Ja sitten se sanoo, että eihän niin kuin välitä, se ei oikein niin kuin välitä siinä, että mitä ne on ne sijoitukset, mutta se tykkää niin kuin tosta, vaan se niin kuin huvikseen kävi kisailemassa, niin kuin, eihän sillä kaverilla ole rahasta puhuta, se on multimiljonääri se kaveri. Onko? Oo. Ai jaa. No ykkösessäkin tuolla lentelee joka paikka ja muuta, kun siellä on yrityksiä, oliko se 3 vai 4 jotain yritystä, kuntosaleja ja jotain lisää, ja jotain niin kuin, siis se on ihan... Kyllä se huomasikin siitä, että kun on Rolexit käsissä ja muuta. Ja siis semmoinen, niin kuin, tiedätkö, se paisto siitä, että ei sillä ole köyhä eikä kippeä, että on menestynyt kaveri. Niin, sillä ei ole paineita sitten tavallaan, että jos se tekee tolleen niin kuin vaan for fun, mutta senhän näkee lavallakin, että sillä on semmoinen, se on tosi mukava se energia siellä. No, se on hauskaa. Niin kuin, joo, vaikka tietää, että eihän pärjää täällä näin, että mitenkään, että hän on vähän paskassa kunnossa, se ei anna sen näkyä sillä lavalla. Kun se on ollut vähän huono, se, nythän se oli Prahassa aika semmoinen varmaan paras, mitä se on ikinä ollut. Niin mä yllätyin, koska mä katsoin sitten Fuodiloisen podcastin sen Weinbergerin Steven kanssa. Joo. Se Steve sanoi siinä, että Horse oli löysä Prahassa, että sen takia se ei ollut korkeampi. Mä olin vaan, että mitä vittua, se oli ihan saatanan kireä. No ei se nyt saatanan kireä, mutta kireempi kuin mitä romaan. No mun mielestä, se, niin kun mä katsoin ainakin videoissa ainakin, niin mä katsoin ihan tosi hyvä kunto, että en mä niin kuin... En mä näe, miten se olisi voinut hirveästi kireämpi olla itse henkilökohtaisesti. Joo, niin. Mutta siinä podcastilla oli muutenkin vähän tämä outo juttu, ja että se voi olla, että se ei vaan muistanut suoraan, että se vaan heittää jotain tuossa niin kuin tietysti. Mutta, niin yhä se Horsekin saa viikonloppunakin taas. Onko se tänään se kisa varmaan jo? Siellä on toi, mikä se on? Onko se Espanja? Se on se joku Big. Big Man Weekend, joo. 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 Muuten me ei enää ikinä kanssa Espanjaa, se oli ihan paska paikkakisa. Joo, mä taas jopa vähän niin kuin, mä oon räntänyt sitä Espanjaa, mutta sitten mä rupesin miettimään, että kun se on kuitenkin aika paljon siellä Espanjassa niitä kisoja. Niin on. Sitten jos haluaisi, tiedätkö, niin kuin taktikoja, siellä voi olla joskus se paskataso siellä, niin sitten siellä voisi siihen top 3 päästä, jopa ehkä joku kaamispäivä voittaa, mutta suurimmaksi osaksi kyllä siellä Espanjassa niin kuin aika kovaa tasoisia ollut nekin. Se alkaa olla nyt silleen oikeasti, että Euroopasta on ihan tosi hankala löytää paskatasosta kisaa, niitä on Jenkeissä enemmän, kun siellä on niin pitkät ne välimatkat, ja sitten siellä on niitä kisoja niin paljon, että siellä ei välttämättä jakseta joka pieneen osavaltioon mennä niitä kisoja niin älyttömästi. Mutta kun Euroopassa täällä on niin hyvät lentoyhteydet, eikä mihinkään lennä loppupeleissä niin kauaa, nämä kaikkihan lentää vittu aina niin kuin Euroopan niin kuin kovat tyypit, lentää aina samoihin kisoihin. Tai silleen, niin kuin, että mä oon sen verran huomannut, että Euroopassa on aina kova taso tyyli nykyään. On. Se on tosi hankalaa. On, että se
ihan voi sanoa, että jos sä Euroopassakin, jos sä voitat Euroopassa jonkun provisa, niin vittu se on kova suoritus ihan oikeasti. Ei niin kuin, oikeastaan sarja kuin sarja. Et, kyllä se vaan on näin. Että... Oi, sitten, no niin, otetaan noita naistenkin sarjoja. Jossain bikinissä nyt Euroopassa joka kisassa on joku yli 20 tyyppiä. Ei riitä. Romaaniassa tasolla, vittu, oliko siellä 60, oliko siellä 50 pro-muijia? Oikeasti. Oli, vitsi. Siellä oli ihan tolokumäärä niitä muijia. Ihan niin kuin meillä mennessä palaa hermo, kun siellä niitä, siellä oli ihan helvetisti. No tuossa Vikuressakin oli, no eipä tätä näytä kuin nämä 16. Bikinissä täällä on 1, 2, 3, 4, 5, 6. Täällä on 16 sijalle. Ne on aina 16 ne sijat vaan. Niin, sitten tässä on 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 kappaletta, 16 sijoja. Eli joku 33 kisaa. Joo, 33 tuossa oli bikini proota. Niin. Sitten kun odotat siellä, että kun jokaiselle se oma yksilö esittely. No miten sä erotut tuosta ilman jotain nimeä? Niin kun, toi on niin vaikea laji kyllä naisille. Et mitenkään. Ne. Ei ole helppoa. Niin kun siitä on jo tullut sellainen klassinen tuntuu tuolla ammattilaispuolilla, mutta on varmaan tullut jo etenkin amatööripuolella. Se on vielä kauheampaa. Mutta siellä niin kun porukka jo tuolla niin ihan nyt, eikö nämä vittu voisi järjestää eri päivänä tämän pelkän bikinin pro-kisan? Niin kuin... No melkein. Niin. Mutta siinä on se, kun ei olisi yleisöä, ei ketään kiinnostaisi tuoda pelkkää bikiniä hirveästi. Mutta jatkossa tietää sen hyvin, että sinne kisapaikalle ei ole mikään kiire. Klassikki on aina ennen openin kehon rakennusta. Se on yleensä niin päin. No. Jos se kisa olevina on sanottu alkava 11, mene vasta 3 sinne päkkärille. Tyyli, joo. Tyyli. Mutta ei siinä. Hei, minä päästän sinut reenomaan. Joo. Missä reenille lähtö. Ja kyllä. Mä tuossa leppäilen tämän päivän ja huomenna sitten kyykkyreeniä. Tiedätkö, mä laitan ennen kuin mä lähden, niin tämän podcastin jo liveksi. Mä laitan saman tien, kun ollaan kerrankin tällaisemmin ajoissa, niin sunnuntai on ihan hyvä päivä, niin mä pistän tämän tulille. Niin joo. Saadaan tämä sitten ulos. Oli mukava rupaatella vähän. Niin myös, ei muuta kuin otetaan seuraava vähän nopeammalla aikataululla. Mä mietin sitä, että se voisi yrittää. Mulla on itsellä hyvin aikaa tuossa nyt niin kuin joulukuun puolivälin jälkeen. Siinä on ihan hyvää aikaa. Niin kuin, että se voisi olla vaikka joulun jälkeenkin tai muuta. Koska meillä on varmasti sitten siinä vaiheessa jotain keskusteltavaa. Ei ehkä kehonrakennuksen liittyen, mutta johonkin muuhun. Sopii hyvin. Mennään about tämmöisellä pläänillä. Joo. Ei luvata teille katsojille mitään vielä. Ei, me ei luvata ikinä. Ei luvata mitään, kun se menee aina. Viimeksi piti lentokentällä pitää podcastin, mutta mä olin semmoisessa taavissa, niin ei se oikein onnistunut. Jees. Jees, hyvä. Hei. No niin, palaamme asiaan. Palaamme asiaan. Moi. Moi.